Moikka ja hyvää uutta vuotta. Tämä on meidän tämän vuoden ensimmäinen video. Jee. Tervetuloa mukaan, kiva kun oot siellä. Edellisessä jaksossa kerroin, että mun suunnittelemia neuleita oli joulukuun taitolehden numerossa. Ja silloin mulla ei ollut vielä tätä lehteä itsellä täällä hyppysissä, eikä niitä mallineuleitakaan. Ne oli vielä siellä toimituksessa kuvauslainissa. Mutta nyt mulla on täällä ne sekä lehti että ne neuleet. Ja mulla oli kunnia saada tää mun pipo tänne lehden kanteen. Eli täällä on väyläpipo. Ja olin kyllä aika innoissani, kun näin tämän kannet. Oh jee! Mun ohje pääsi kansikuvaan. Ja sitten tällä lehdessä oli myöskin mun sellainen pieni lyhkäinen esittely täällä sisäpuolella, mikä oli kans kiva juttu. Ja. Mä oon taitolehteä itse lukenut tosi kauan. Mulla on tullut varmaan 97 vuodesta alkaen. Välillä on ollut sellaisia hetkiä, etten ole sitä tilannut, mutta melkeinpä koko aika se on mulle tullut. Ja oli jotenkin ihan mahtavaa, että mun neuleohjeet pääsi tänne mukaan. Ja no niistä ohjeista. Eli ensimmäiseksi mä voisin näyttää vaikka tämän pipon, mikä oli tuossa kannessa. Eli tämän väyläpipon. Tämä on tällainen aika yksinkertainen tämä kuvio tässä. Nurjalla pohjalla on tällaisia kierretyillä silmukoilla, oikeilla silmukoilla tehtyjä tällaisia raitoja, mitä nämä on. Ja tässä on lankana retrosarjan Vovo. Tämä on ihan pelkkää villaa, tosi kivan tuntusta. Ja katsotaan, mä laitan tämän päälle. Mä kurkkaan vähän, tuolla on peili, niin mä näen sieltä pikkasen. Tää on tämmönen aika istuva pipo, jossa on tupsu. Ja ehkä semmonen hyvä tämmöisille ei niin kylmille ilmoille semmonen välikausipipo. En ole itsekään tätä ehtinyt vielä kauheasti testailee. Itse asiassa tämän pipon kanssa kävi silleen hassusti, että tämä hävisi siellä kuvauksissa. Eli mä en saanutkaan sitä mun alkuperäistä pipoa takaisin, vaan mä jouduin nyt neuloon uuden pipon itselleni. Onneksi mulla oli tätä lankaa vielä, niin eikä tää ei ole ihan se sama pipo, mikä on noissa lehden kuvissa, mutta jos toivottavasti joku on löytänyt sen ja semmoinen ihminen, joka on osannut arvostaa ja toivottavasti se pääsee käyttöön se pipo siellä jossakin sitten. Eikä se ole vaan jossain hylättynä tienposkessa. Sitten toinen neule, mikä ne ohje siellä on siellä taitolehdissä, niin ne on tällaiset lapaset. Väylälapaset. Mä en tiedä näkyykö ne sinne. Ja näissä on myös tämmönen sama kuvio kuin tuossa pipossa, mutta vähän lyhyempänä on nämä pätkät. Mä oon näitä aika paljon käyttänyt. Tää lanka on Concept by Katian Cashwoolia. Eli tässä on kasmirvillaa ja oliko se merinovillaa ja polyamidia tai nailonia, jotain vahviketta. Eli tää on siis ihan sukkalanka alun perin. Ja tää on aivan ihanan pehmeetä. Tää on sopi mun mielestä näihin lapasiin aivan ihanasti. Tää on tämmönen tosi pehmeä. Ja no, tässä on sitä kasmeria, niin nämä on ihan pikkasen nyppyntynyt, mutta ei pahasti. Mä oon siis käyttänyt näitä tosi paljon jo. Ja nämä on tosi lämpimät ja pehmeät. Ja mä tykkään, kun nämä on tämmöiset vähän istuvammat. Ja näissä aika pitkä varsi. Lämmittää hyvin. Ja nämä oli ne lapaset, väylälapaset.
No sitten vielä näiden lapasta ja pipon lisäksi siellä on ohje tällaisiin sukkiin. Näissä on taas sama mallineule. Tässä taitaa olla saman pituisia nämä pätkät kuin tuossa pipossakin. Ja tää lanka on mä vähän luntaan tuolta. Black & Yarnsin Mohair Blends lankaa, joka silloin kun mä ostin tämän langan, niin tää oli niinku sukkalankaa, mutta sitten kun tämä ohje oli jo suunniteltu ja lehti oli suurin piirtein jo painettu, niin selviskin sitten tämä valmistaja itse ilmoitti, että tämä lanka ei olekaan ehkä ihan niin kestävä ollut kuin he olisivat toivonut ja sitä ei suositella enää varsinaisesti sukkalangaksi. Että semmoisia enempi kotisukkiin. En ole nyt itse vielä päässyt testaamaan, että kuinka nämä nyt sitten kestää niin kuin kotikäytössä. Mutta tästä pinnasta tuli aivan ihana. Mä tykkään. Tää on vähän tämmönen pörheä ja vähän sellainen meleerattu tää väri. Ei ole semmonen tasaisen sininen, vaan semmonen tosi kaunis sininen. Siinä oli nämä neuleet, mistä mun piti kertoa. Mun piti vielä tästä lehdestä sanoa, että täällä on siis mun ohjeiden lisäksi muitakin ohjeita. On Anu Ahoniemen suunnittelema tällainen huppuhuivi ja sitten tuollainen kudottu huivi ja virkattu jakku ja kaikkea muutakin. Ja sitten tällä lehdessä on aina juttuja käsillä tekijöistä tai käsityöllisistä tai muuten käsityöalaan liittyvistä ihmisistä ja ilmiöistä ja muista. Ja sitten täällä oli tässä numerossa oli Sari Nordlundista juttu. Ja se oli musta kiva. Tykkään Sarin neuleista ihan tosi paljon. Fanitan Saria. Mä esittelin tuossa muutama jakso sitten sellaista virkattua neuletarvikepussukkaa, jonka mä oon itse joskus vuosia sitten jo virkannut. Kiinnostaisiko teitä tällainen? Tästä voi tehdä siis isomman ja pienemmän. Mä ajattelin, että mä voisin virkata itselleni ainakin kynäpenaaliksi sellaisen vähän isomman. Ja silloin mä vähän kyselin, että olisiko kiinnostusta sen ohjeeseen. Ja siellä ainakin muutama ilmoitti olevansa kiinnostunut. Ja nyt mä oon sitten vähän miettinyt, että miten mun olisi niin kuin kaikista järkevin se ohje jakaa. Että mikä se on se kanava. Mä en ole kauhean aktiivisesti enää blogia päivittänyt. Blogi olisi tietenkin yksi vaihtoehto. Tai sitten mä mietin, että mulla ei ole olemassa vielä sellaista omaa Ravelry-ryhmää. Ja mä oon nyt sitä aika kauan tässä miettinyt, että mun varmaan pitäisi sellainen perustaa. Vähän niin kuin tälle mun YouTube-kanavalle ja sitten niille mun omille malleille, neuleohjeille. Ja en ole vielä sitä perustanut, mutta mä en tiedä, olisiko se hyvä paikka jakaa vaikka tollainen ilmainen ohje. Mitä mieltä ootte? Et sinne saisi aika näppärästi sellaisen jakoon. Ja olisiko teidän mielestä kätevää, jos olisi sellainen oma Ravelry-ryhmä? Siellä voisi sitten jutella kaikista asioista sitten vähän enemmänkin kuin vaikka tässä kanavan tai tämän jakson kommenttiosiossa. Siellä voisi vähän silleen syvällisemmin jutella. Ja sitten mun piti kysyä sellaista, että olisiko teillä ollut kiinnostusta noihin väyläneuleisiin liittyen yhteisneulonnasta. Mä en ole koskaan vielä järjestänyt mitään yhteisneulontaa ja sitten mä vähän mietin, että onko niitä vähän liikaakin tällä hetkellä olemassa. Et jaksatteko te vielä osallistua johonkin uuteen kaliin? Et kertokaa, kiinnostaisiko teitä alkaa yhdessä? Se voisi olla vaikka sellainen kal, että voi neuloa jonkun näistä
näistä sukat tai lapaset tai pipon, jonkun näistä. Ja jos on kiinnostusta, niin seuraavassa jaksossa voin sitten palata siihen ja varmaan jotain palkintoja kehitellä ja muuta sitten siihen. Ja sitten toivottavasti mulla on se oma Ravel-ryhmäkin sitten jo. Mä äsken säikähin, kun mun piti vähän näyttää teille lankoja, mitä mä ostin marraskuussa Tampereen kädentaitomessuilta. Ja yhtäkkiä mä en löytänyt niitä mistään. Ei niinku mistään. Mulla on vähän liian monta sellaista lankajemmaa vissiin täällä kotona. Mä siis jemmailen mun lankoja. Ne on siis tämmöisissä ihan kangaskasseissa. Tää on kässäkerho pompomin. Sitten mulla on tällaisia Marimekon isoja kasseja. Näihin menee tosi paljon lankaa. Mutta sitten kun mulla on useampi tämmönen ihan samannäköinen, niin mä en enää muista, että missä kassissa mulla on mitkäkin langat. Ja näitä on vähän eri paikoissa. Nämä oli tuolla ihan eri huoneessakin, missä yleensä. Niin mä en muistanut, että olen siivonnut ne sinne. Mutta näihin lankoihin. Mä olin siellä Tampereen messuilla vähän sillä ajatuksella, että mä yritän ostaa mahdollisimman vähän lankaa. Tai yleensäkään mitään. No lähinnä lankaa, koska lankaa mulla on omasta mielestäni jo kyllä ihan hyvät varastot. Ja mulla on vähän tavoitteena muutenkin, että mä yrittäisin saada ne mun varastot mahdollisimman pieniksi, että ei ainakaan lisääntyisi enää tästä. Mutta siellä messuilla sitten tietenkin oli kaikkea ihanaa niin paljon, että jotain oli ihan pakko napata mukaan. Yksi asia, mitä mä etukäteen jo vähän suunnittelin, niin oli käydä Kässäkerho Pompomin osastolta ostamassa suomasinglejä huiviin. Ja ne on sitten tässä. Ne mä sain ostettua. En ole vielä ehtinyt edes aloittaa. Marraskuusta tosiaan on joustanut, mutta en ole vielä ehtinyt aloittamaan. Tää on tämmöistä Vispi-nimistä väristä, vispiväristä suomasingleä. Ihanan pehmeitä. Huivi pitäisi niistä tehdä. Sitten mä ajattelin etukäteen, että mä käyn myös Rintalan tilalla. Sieltä ostamassa tämmöistä Kainuu harmas lempilankaa, hahtuvalankaa. Mä oon tästä joskus vuosi sitten neulonut sellaisen yhden paksun pipon. Nietos taisi olla sen nimi, joo. Ja mun blogista löytyy ohjekin siihen nietospipoon. Ja nyt mä ajattelin, että voisin neuloa jonkun toisen samantyyppisen pipon. Ja sitten siellä osui sit väkisinkin silmiin tällainen Vuonuen penttilanka. Tää valittiin, olikohan tää nyt vuoden tulokas tai joku vastaava. Siis sai jonkun messujen järjestämän kilpailun palkinnon, ykköspalkinnon. Ja tää on sitten sellaista lankaa, että tää on niinku muovitonta sukkalankaa. Tässä ei oo. Tässä on vahvikkeena Tencel, joka on siis sellainen muuntokuitu, vähän niinku viskoosin tapainen. Taitaa olla puusta tehty, eli on niinku, vähän niin kuin luonnonkuitu, pohjainen kuitenkin. Ja mä nyt ostin vain yhden pyyhdin tätä. Tästä täytyy ehkä tehdä jotkut vähän semmoset lyhyempivartiset sukat. Mutta mä oon vähän odottanut, että mä pääsisin tämän kimppuun. En ole vielä ehtinyt edes keriä sitä. Ja sitten viimeisenä tää oli varmaan mun viimeisin ostoskin. Mä ihan viimeiseksi innostuin tällaisesta Town Dyer sukkalangasta. Tää on siis kasvivärjättyä sukkalankaa, myöskin muovitonta. Tässä on sitten taas muovin tilalla niin ramia. Ja sen lisäksi tässä on nämä silkkiä ja merinovilla on se pääaine. Ja millähän tää on tässä on käytetty walnut. Onko se mikä pähkinä se nyt on? Walnut. Pähkinä. Ja indigo. Aivan ihana vihreä väri. Jotkut ihanat sukat täytyy tästäkin päästä tekemään. Tää on fingerin vahvusta. Eli tästä yhdestä vyyhdistä tulee sukat.
Ai että, mä olen ehtinyt vähän unohtaakin nämä langat, kun ne on ollut tuolla piilossa. Sitten mulla on tässä tämmöinen yksi salainen projekti ollut. Nyt mä en ole ehtinyt aloittaa mitään semmosia omia uusia juttuja omista langoista. Että on semmoinen yksi suunnittelujuttu taas, mistä mä en voi vielä enempää kertoa. Näette sitten myöhemmin. Mä ajattelin, että mä voisin vähän puhua tästä mun paidasta, mikä mulla on päällä. Elikkä tää on nyt mun viimeisin varmaan valmistunut työ, minkä mä oon neulonut. Ja tää on Petit & Knitsin No Frills paita. Mä oon yhden aikaisemminkin tällä samalla ohjeella neulonut yhden paidan. Mutta se jäi ehkä vähän lyhyeksi. Ja mulla itse asiassa onkin se tuolla purkukorissa. Olen vähän hihan siitä jo purkanut, mutta tähän paitaan mä sitten tein vähän pitemmän helman ja olen ollut nyt todella tyytyväinen. Tässä mulla on lankana, missähän mulla oli se vyötä jossakin. Tuolla. Tää on Onion Knitin alpakka merinovilla nokkonen. Meni vähän aikaa, että muistin mikä se on, kun se lukee englanniksi tässä. Elikkä tämmöstä, minkäs vahvusta tää on? Tässä on 50 grammasta 75 metriä. Elikkä, olisiko tää nyt semmoista sok-vahvusta? Jotain sporttia, jotain semmoista. Mutta siis siihen Petit & Knitsin ohjeeseen käytin ihan yksinkertaisena tätä lankaa. Tää on jotenkin tämmöistä tosi tällaista pörheetä, ihanan tuntusta. Toi alpakka on superfine alpakkaa ja villakin on superfine merino villaa. Eli tää on semmoinen tosi pehmeä lanka. Ja mitäs tästä nyt muuten sanoisi? Tää on semmoinen ihan älyttömän hyvä perusneula. Helppo, nopea neulo. Ehkä voi olla vähän tylsä, kun ei ole ihan kauheasti mitään ihmeellisyyksiä, mutta itse tykkään ihan tosi paljon. Just sellainen paita, millä on niin kuin aina käyttöä. Ja tää väri on aivan mieletön. Mä oon aina tykännyt tämmöisestä pullon vihreistä. Ja tälleen keväisin mulla aina tulee oikein semmoinen vihreän himo, että haluttaa tehdä kaikkea vihreitä. Onneksi mulla on tuolla tämmöinen vihreä sukkalankakin. Niin ehkä mä pääsen sen kimppuun sit seuraavaksi. Mutta tää on ihana paita. Tästä tuli tosi kiva. Tykkään. Sitten mä voisin esitellä tämän jakson somesuosikin, joka on sellainen kuin outi_ku. Löytyy sellaisella nimellä Instagramista. Outilla on kyllä blogikin. Olikohan se nyt Harmaata niminen. Löytyy kyllä siihen blogiin sitten varmaan linkki sieltä Outin Instagram-tililtä. Ja miksi mä Outin valitsin tähän on se, että Outilla on tosi hienoja ja taidokkaasti neulottuja juttuja, sellaisia vähän, no tosi paljon Steven Westin juttuja on Outin feedissä, jos sinne menee kurkkaa. Ja nyt viimeksi siellä oli semmoinen ihana kuplakauluri, mikähän se oli, The Bubble Cowl, olisikohan se ollut sen niminen Steven Westin ohje. Ja se on tosi ihana värinen. Ja muutenkin musta tuntuu, että mulla jotenkin se Outin värimaailma iskee muhun tosi paljon. On varmaan vähän jotain yhtäläisyyttä meillä värimaussa. Hyvä tyyppi Outi muutenkin. Tykkään Outin huumorintajusta ja muusta. Ja ehkä se huumorintaju näkyy myös niissä Outin Instagram-teksteissäkin. Käykää kurkkaamassa Outin Instagram-tiliä. Tämä jakso nyt oli sitten tässä. Kaikki aiheet. Käykää kommentoimassa, että olisiko se Ravelry-ryhmä hyvä juttu. Ja kommentoikaa sitäkin, että haluatteko te jotain yhteisneulontaa liittyen noihin väyläneuleisiin. Olisi tosi kiva kuulla. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin sekin olisi tosi kiva, jos kävisit tilaamassa ja tykkäämässä tästä videosta. Toivottavasti saadaan nyt tänä vuonna, tai toivottavasti päästäisiin nyt tänä vuonna taas vähän semmoiseen rytmiin. Nyt on ollut vähän nämä videoiden
rytmi hukassa tai me ei ole vaan niin kuin ehditty. Ja me jossain vaiheessa päätettiinkin, että ei väkisin nyt väännetä, että me halutaan, että on kivaa. Niin sen takia ollaan nyt vähän tehty omaan elämän tahtiin sopivalla tahdilla, elämän rytmiin sopivalla tahdilla. Ja toivotaan, että tänä vuonna nyt päästäisiin edes vaikka kerran kuussa julkaisee aina uusi video. Me yritetään Teemun kanssa pyrkiä siihen, vai mitä? Joo. Joo, sellaiseen pyritään. Mutta nähdään sitten seuraavalla kerralla. Moikka!